Kyllä. Terve vaan munkin puolesta kaikille oikein hyvää huomenta näin aurinkoisena ensimmäisenä kevätpäivänä. Tosiaan tänään on stonksit aiheena. Mun piti vaihtaa toi pari päivää sit virallisemman näköiseksi, että puhutaan osakkeista ja sit mulla jäi toi projektinimi tohon slaidiin eli stonks. Jos joku ei tiedä, stonks on siis sellainen niinku sijoittamisen meemikulttuurin nimitys osakkeille, eli niinku stocks. Näette paljon sitä termiä muun muassa Redditissä. Ihan nopea muutama sana Inderesistä, missä tosiaan en ole ainakaan vielä saanut fuduja sieltä. Niin tosiaan Inderes.fi on palvelu sijoittajille. Sieltä saa analyysiä pörssiyhtiöistä. Meillä on tällä hetkellä noin 75 000 aktiivista jäsentä, mutta tietysti iso presenssi myös muualla somessa. Pörssiyhtiöille tosiaan tarjotaan analyysiä, videoita, webcasteja, tapahtumia bla bla bla. Ja sitten taas sijoittajat vuorostaan saa enemmän ja parempaa sisältöä. Jos mietitte, mistä hakee mielipiteet yhtiöihin tai jos mietitte jotain osaketta, mihin sijoittaa, niin Inderes.fi on yksi ihan looginen paikka, mihin voi tulla tietoa hakemaan. Inderes myös listautui muuten pörssiin viime syksyllä, jos kiinnostaa myös sijoituskohteen. Mutta sitten itse aiheeseen. Miten itse päädyin sijoittamisen pariin? Oli muistaakseni kesä 2009. Kävin jo töissä Prisman kassalla, mistä pääministerikin on lähtenyt liikkeelle, eli hyvä urapohja tulee kassatöistä. Tilille oli roopissu jo hieman myös ennakkoperintöä, mutta silloin jo vallitsi tämä nykyinen nollakorkoympäristö. No säästötilin korko tosiaan 0%, niin eihän siitä hirveästi saa tuottoa, jos mä mietin, että jotain ehkä olisi fiksua tuottoa näille rahoille saatavana. Osakkeet, mulla oli aiemmin itse tosi negatiivinen kuva pörssistä semmoisena spekulatiivisena paikkana. Toki siellä on edelleenkin spekulaatio, mutta on sillä tärkeä rooli myös yhteiskunnassa sillä pörssillä. Mistä tuli kimmoke oli yksinkertaisesti se, että äiti oli jostain syystä lainannut kirjoja kirjastosta sijoittamiseen liittyen. Bongasi ne, aloin lukea, hän ei itse koskenut niihin, hän itse asiassa aloitti sijoittamisen vasta pari viikkoa sitten itse. Mutta itse keksin tuolla aloittaa sekin sijoittamiseen ja oikeastaan sillä reissulla ollaan edelleenkin. Siitä on tullut älyllisesti stimuloiva harrastus, mitä tulee harrastettua välillä ehkä vähän liiankin aktiivisesti. Mä tykkään tutkia pörssiyhtiöitä, se on kiva tapa seurata taloutta silleen, että oma nahkakin on siinä pelissä. Ja loput sillä tietotaidolla oikeastaan mä pääsin Inderesille töihin, koska niin kuin Anna jo sanoi, mulla on valtiotieteiden maisterin tausta. Eli siis kaikki mitä mä puhun tänään on oikeastaan vapaa-ajalla hankittua tietoa, ei niinkään koulun kautta. Jos lähdetään ihan perusteista liikkeelle, että kaikki pääsee messiin tähän veneeseen. Osakesijoittamisessa on kyse siis siitä, että ostellaan niitä osakkeita tai kansankielisesti niitä stonkseja. Osakehan on osuus siis oikeasta yrityksestä. Aika monelle syntyy sellainen kuva, että ne on vain pelilappuja, koska semmoisen kuvahan saa netistä herkästi, koska te näette ne kaupankäyntitunnukset, kurssit vaihtelee aina sitä mukaan, kun pörssi on auki. Mutta ne on siis ihan oikeat bisneksiä, mitä niiden osakkeiden takana on. Totta kai sijoittamisessa voi myös käydä kauppaa tosi usein, ei ole pakko sitoutua niihin yhtiöihin. Treidaaminenhan on myös yksi tyyli. Sitten ehkä mikä tekee osakesijoittamisesta konkreettisemman tunnusta kuin ne digitaaliset nimet ja numerot teidän siellä salkuissa on se, että maksaahan ihan oikeat osinkoi monet yhtiöt, mitkä ropisee taas ihan konkreettisesti pankkitilille. Varsinkin lyhyen välillähän osakkeet tuntuu aina siltä, että ne heiluu. Jos teistä varmaan monet on nyt siigannut. Itse asiassa voisi kysyä, nostakaa käsi ulos, kuinka moni teistä sijoittaa? Mähän voin mennä lavalta heti pois, tiedätte jo kaiken. Olette varmaan huomannut, että osakkeet heiluu lyhyen välillä tosi paljon. Kuinka moni on sijoittanut yli vuoden täällä? Okei. Pitkässä juoksussa osakkeet seuraa yleensä niiden yritysten, puhutaan vaikeasti käypäarvo, mutta kansankielisesti käytännössä sitä, miten ne tekee tulosta ja minkälaiset näkymät niillä on. Sen takia mun mielestä on hyvä tuo Feroldin käppyrä, että eihän ne bisnekset harvoimmin heiluu näin voimakkaasti lyhyellä välillä. Ja pitkässä juoksussa ne osakkeet seuraa käytännössä niitä bisneksiä, menestyviä yrityksiä, kuin bisneksen kehitystä. Pörssihän on sitten tietysti paikka, no tää on tietysti tuttu, että olette niin kokeneita kaikki, paikka, missä osakkeet voi ostaa ja myydä, sehän on käytännössä yrityksille paikka myös hakea rahoitusta. Se ehkä on viime vuosina konkretisoitunut, kun on ollut paljon pörssilistautumisia, mutta yleensä sijoittajat näkee sen niin päin, että heille maksetaan osinkoa. Mutta firmoille se on tosi tärkeä rahoituskanava,
Esim. Just Inderes keräsi joku päälle 5 miljoonaa euroa sijoittajilta pankkitilille ja sitä ei ole ihan vielä poltettu kaikkiin firman bileisiin, mutta se lienee vaan ajan kysymys. Kun puhutaan pörssistä, niin yleensä viitataan sen niin kuin yleiskehitykseen, että esim. Pörssi on tuottanut 10%, että se on aika sellainen kattotermi. Pörssi tarjoaa myös yrityksille mahdollisuuden hajauttaa omistajapohjaa. Se on ollut monelle firmalle motivaatio myös se, että tavallaan monethan on yksityisomisteisia tietysti ennen pörssiä, joten saat uusia omistajia, voit hajauttaa silloin myös sitä omaa riskiä. Miksi osakkeet? Ne on yksi parhaiten tuottaneet omaisuusluokkia yli ajan. Se vähän riippuu, mitä tutkimusta katsoo. Viime vuosina on tullut paljon, missä on laskettu vähän uudella tavalla. Näyttäisi siltä, että saattaa olla, että kiinteistömarkkinat on itse osittain pärjännyt paremmin, mutta se riippuu tosi paljon laskutyylistä ja sitten käytännössä yksityisihminen ei pysty omistamaan tuhansia kiinteistöjä tehokkaasti. Eli käytännössä tämmöiselle taviksellehan osakkeet on niin kuin tehokkain keino. Maailman paras osakeindeksi SP500, missä on kaikki maailman Applet ja Googlet, se on tuottanut noin 7% vuodessa huomioiden inflaatio, eli tuosta on korjattu se, että ostovoimahan laskee rahalla yli ajan. Helsingin pörssi on tuottanut noin 6% sen yli 100 vuoden historian ajan, siitä huolimatta, että Suomi on ollut sisällissodassa, kahdessa maailmansodassa, meillä on ollut 2 isoa lamaa, eurokriisiä, ollut kylmää sotaa, Suomen talous on vähän vaihtelevaa, että meillä on aika vahva sekatalousmalli, että tämähän ei ole mikään maailman markkinataloushenkisin maa kuitenkaan. Mutta silti meidän pörssi on yksi maailman parhaiten tuottaneista paikoista. Eli nämä on aika vahvoja argumentteja semmoisen pitkän aikavälin osakesijoittamisen puolesta. Hyvä paikka kasvattaa omaa ostovoimaa, koska siinähän sijoittamisessa on kyse, että ne rahat, mitä te nyt laitatte pörssiin, niitä saatte enemmän ostettua niille kananmunia tai kauramaitoa tai mitä vaan, sitten joskus vaikka 50 vuoden päästä. No sijoittaminenhan ei ole itsessään vaikea, että sen kun avaat tilin pankkiin, esim. Itse käytän Nordnettiä, mä käyn aika vähän kauppaa itse, mua koskee aika tiukat kaupankäyntisäännöt, se motivoi siihen. Siellä on ilmainen säilytys, toisaalta jossain Nordeassa on vaikka edullinen kaupankäynti, mutta kunhan sieltä vaan lätkii rahaa osakkeista, eihän se teknisesti ole vaikeaa. Ei vaadita ihmeellistä matematiikkaa, muuten mä sitäkään tässä, mutta sen sijaan mitä mä korostaisin, niin uteliaisuus, että jaksaa penkoa niitä yhtiöitä, istumalihaksia, ja hermojen hallitsemista. Mä tiedän moni, tai on nähnyt moni vaikka hyvin yksityissijoittajia, jotka on tosi niin kuin sinänsä rationaalisia, osaa tutkia firmoja, osaa tehdä ennustuksia. Mutta sitten niillä pettää hermot joka romahduksessa. Käytännössä silloin menettää tosi raskaasti tuottoja. Ja tietysti pakko, Martin puhuu tästä kohta enemmän, mutta siis jos osakepoiminta, mikä on kuitenkin aika aikaa vievää, ei kiinnosta, niin tästä voi tehdä ihan jopa naurettava liian helppoa ostamalla yksinkertaisesti halpoja indeksirahastoja tai ETF:iä. Tietysti sijoittamiseen sisältyy riski, niin kuin viime vuosinahan aloittaneet on päässeet kokemaan saman tien pandemian romahdukseen ja nyt vuorostaa tämä viimeaikainen hässäkkä. Sijoitetun pääoman menettäminen on tietysti aika harmillista. Yksittäiset osakkeet voi aina mennä nollaan. Ja itse asiassa asia, mitä ei hirveästi korosteta, kun yleensähän jengi, kun tulee puhua osakkeista, niin puhuu, että tämä on niin fantastista, tulee osinkoa ja tämä on niin kivaa. Suurin osa pörssiyhtiöistä itse asiassa tuottaa aivan surkeasti sen listalla aikana. Tuossa on dataa J.P. Morganin laskelmista niin kuin osakkeista, jotka on tuottanut ns. Katastrofaalisen tappion, eli laskenut yli 70%, mutta ei ole palautunut koskaan. Melkein 50% osakkeista on kokenut semmoisen rysähdyksen. Esim. Energia-alalla jopa 65% näyttäisi kokeneen tuommoisen. SP500-indeksissä nimensä mukaan noin 500 firmaa. Viimeisen 40 vuoden aikana yli 400 niistä firmoista on poistunut sieltä, jos katsotaan 40 vuoden ajalta. Siis, eli pörssin tuotot, kun te aina näette niitä massiivisia graafeja, mitä mäkin näytin äsken, että pörssit tuottaa hyvin, niin se itse asiassa selittyy sillä, että siellä on aina kourallinen firma, jotka luo sen kaiken arvon. Esim. Joku Apple on hyvä esimerkki. Se on vajaan 3 000 miljardin dollarin arvoinen yritys. Jotain Applea vastaan meillä on niinku satoja Nokioita, jotka feilaa käytännössä ihan täysin pörssissä. Niin kuin näette tuosta Nokian kurssikäppyrästä. Eli siis, tämä on ehkä vuorostaan paras vasta-argumentti semmoista osakepoimintaa vastaan siinä mielessä, että se oikeasti vaatii pitkässä joskus keskittymistä. Isot vaarat vallitsee niin sanotusti. Kuinka vähentää riskiä? No tietysti hajauttamalla 10-15 tonksia toimii jo semi hyvin useiden tutkimusten mukaan. Keskittäminen
monet puhuu aina siitä, että se on coolia keskittää pariin osakkeeseen ja sitten se on älykästä ja kertoo teidän jostain riskinhallintakyvyistä, mutta silleen voi kyllä rikastua tosi nopea, mutta mä en tiedä yhtään ihmistä, joka olisi pysynyt rikkaana keskittämällä. Ees Warren Buffett, hänestä aina sanotaan, että hän keskittää, niin se on ihan bullshittia. Kattokaa Berkshiren tasetta, siellä on satoja eri firmoja. Se vaan näyttää aina keskitytyltä, mutta ei se oikeasti ole. Pörssiyhtiöiden riskisyys vaihtelee paljon. Vähän niin kuin elämässä meillä on, jotkut ajautuu vaikka aina väärin kaveripiireihin ja muita, niin jotkut ihmiset tuntuu vaan ajautuvan koko ajan huoneen osakkeiden pariin. Koittakaa välttää semmoista. Tuolla on tosi paljon korkeariskisiä firmoja, jotka lähentelee semmoista borderline-kusetusta suunnilleen. Mutta siellä on myös paljon vakaita ja hyviä firmoja. Sampo on hyvä, en itse omista Sampoa, se on ehkä vähän tylsä mun makuun, mutta se on tosi hyvä esimerkki tuommoista vakaustusinkomakseista. Ajallinen hajautus ei kerro kaikkea. Velkavipu, sitä markkinoidaan aina välillä paljon. Mä en ole itse sen ystävä, koska se saa nopeasti salkun tuhoutua. Plus se tekee olon tosi epämukavaksi, kun teidän finanssit räjähtää käytännössä velan takia. Sitten tietysti itse uskon siihen, että kun on informaatio osakkeista, niin se saa pysyä niiden kyydissä paljon paremmin. Eräs arvosijoittaja on sanonut, että knowledge is the best hedge. Ja hänen oma rahasta meni Kankkulan kaivoon, että hän ei selkeästi noudattanut sitä oppia, mutta mun mielestä itse periaate on hyvä, että perehtyy siihen, mitä aikoo ostaa. Iso riski pitkässä juoksussa on kuitenkin mun mielestä pysyä poissa osakemarkkinalta, koska ne on kuitenkin se parhaiten tuottava omaisuusluokka. Käteisen arvo menettää aivan varmasti arvonsa yli ajan, ja niin sen kuuluukin olla. Buffettilla on ihan hyvä nyrkkisääntö, hän on siis omaisuus yli 100 miljardia taitaa olla jo tänä päivänä. Älä häviä rahaa, koita välttää sitä. Varsinkin silloin, kun kaikkien osakkeet nousee, niin tekee mieli spekuloida ja treidata ja sijoittaa riskisiin firmoihin, mutta on hyvä nyrkkisääntö pitää mielessä. Tämä on optimistisen sijoituskohde, niin kuin sanoin, lyhyen välinen heiluu paljon. Pitkässä juoksussa, jos sijoittaa osakkeisiin, niin pitää ehkä olla sellainen perususko, että meillä pysyy jonkinnäköinen markkinatalousjärjestelmä, maailmantalous kasvaa yli ajan ja ihmisillä on perushyvä olla. Jos teillä on sellainen dystooppinen ja apokalyptinen elämänkuva, niin älkää sijoittako sillä osakkeisiin, vaan säilykkeisiin. Portfolion rakentaminen. Maailmassa on ihan sikana todella siistejä firmoja. Niin Suomessa kuin ulkomaillakin. No oikeanpuoleiset tietää varmasti kaikki. Tuossa on ihan esimerkkeinä vaan Nvidia, Tesla, Apple. Varmaan semmoisia brändejä, mihin törmäätte teidän arkipäivänä. Mutta sitten meillä on Suomessa myös tosi vahvoja brändejä. Esim. Rovio, jonka pörssitaivallus on ollut kyllä aika vaikea, mutta brändi on vahva. Marimekon tietää varmasti moni. Kuin moni omistaa Marimekkoa täällä? Hyvä. Remedy. Suomalainen pelistudio tässä Espoossa, kuinka moni omistaa Remedy? Teillä muilla on nyt läksyjä tehtävänä. Mutta joo, esimerkkinä vaan. Periaatteessa, jos haluaa esim. Fanittaa jotain brändejä, niin niistä saa rakennettua kivan portfolion. Ja monet tykkää sijoittaa eri teemoilla. Pelaamisen megatrendi, ilmaston lämpenemisen torjuminen. Tosin monissa ESG-rahastoissa on tänä päivänä rumasti sanottuna snadi semmoinen pissan tuoksu. Eli älkää ihan kun teille myydään ESG-rahastoa, monet firmat yrittää brändää itsensä vihreäksi, olkaa tosi kriittisiä. Finanssimarkkina toimii silleen, että jos johonkin sektoriin tarjotaan ihan sikana rahaa, niin pankkiirit keksii aina köntsää, mitä käärit teille folioon. Eli tuossa on kyllä kriittinen, mutta sieltä ehdottomasti löytyy mielenkiintoisia nimiä. Kuinka moni tuntee sijoittamisen tunnuslukuja niin kuin P-luvun? Kaikkien kädet ei noussut. Kerrotaan ihan nopea. Tosiaan tämä on ehkä yksinkertaisin mittari. Siinä lasketaan osakkeen hintasuhteessa osakekohtaiseen tulokseen. Se on ihan hyvä sellainen nyrkkisääntö, mutta se ei tietystikään toimi kaikkien firmojen kanssa. Mutta se on ehkä sellainen, mistä moni aloittelija varsinkin voi aloittaa, kun rupeaa tutkimaan osakkeita. Totta kai itse asiassa ironisesti monet viime vuosien parhaiten tuottaneet yhtiöt on semmoisia, joiden vaikka tulos on ollut tappiolla, jolla sä et edes voi laskea niihin PE-lukua, joten pitää käyttää muitakin mittareita. Mutta näin esimerkkinä, miten osakkeita niin kuin haarukoidaan markkinalla. Tuossa on esimerkki meidän Nokiasta, sillä on näköjään lisäsuositus. PE on 13, markkina keskimäärin on noin 15-16, eli Nokia on vaikka tuolla mittarilla mitattuna keskimäärin halvempi kuin muu pörssi. Muutamia sijoitustyylejä. Kaikessa sijoittamisessa yleensä on ideana ostaa jotain halvemmalla, mitä sen se käypä arvo on tai mitä se olisi perusteltu, että se olisi siellä. Spekulointi on sitten eri asia. Siinä yritetään käytännössä vierittää vaan se kasa köntsää jonkun toisen murheeksi. Mutta sitten monet sijoittajat hän käyttää monia tyylejä samaan aikaan. Mä en ole itse hirveän semmoinen. Jotkuhan on tosi niinku rigidei siinä, että pitää olla vain joku arvosijoittaja ja olla täys boomeri. Jotkut tykkää osinkosijoittamisesta, jotkut vaan rahastoista, jotkut treidaamisesta. Mun mielestä jos tykkää niistä kaikista, niin miksei yhdistelee vaan.
Tässä on sellainen tiivistetysti ehkä neljä semmoista yleisin tyyliä. Arvosijoittamisessa se on sellainen boomereiden tyyli ostaa semmoisia halvoilla tunnusluvuilla, jos vähän yksinkertaistetaan, se on oikeasti itse asiassa paljon hienompi tyyli, mitä moni ehkä sen nykyään ymmärtää, mutta idea on periaatteessa ostaa aliarvostettuja firmoja, joiden hinnan sijoittajusko on korjaantuvaa ylöspäin, kun muut hiffaa. Sitten on kasvusijoittaminen, johon ihminen painottaa enemmän kasvavia firmoja, että katsot enemmän sitä, miten se firma pystyy kasvamaan vaikka 10 vuoden aikana. Sitten on tietysti osinkosijoittaminen, jossa korostetaan sitä osinkoa. Monet tykkää rakentaa silleen esimerkiksi eläkesalkkuun ja sitten vuorostaan niillä osingolla ostetaan lisäosakkeita, saatte semmoisen lumipallon, tai kohta Martin puhuu korkoa korolle-efektistä osinko-osakkeilta, saatte sen pyöriä tosi hyvin. Osinkoyhtiössä on tietysti se vaara, että itse asiassa mitä korkeampi osinkoyhtiöllä yleensä on, sitä vähemmän se voi panostaa sen kasvuun ja sen kilpailuetojen vahvistamiseen, joten moni osinkotykki on itse asiassa samaan aikaan käytännössä pommi, eli olkaa varovaisia, jos etsitte korkeita osinkotuottoja. Sitten tietysti treidaaminen. Se on aika stressaavaa puuhaa mun käsittääkseni, mutta en ole kyllä itse treidannut, mutta sitähän moni harrastaa nykyään myös. Esimerkkiportfolio. Meidän interessiyhteisössä joku perusti Shareville semmoisen ryhmän, missä näkee keskimääräisen salkun jengiltä. Tuossa on esimerkiksi meidän niin kuin sijoittajayhteisössä niin kasvunimiä niin kuin Harvian kiukaat tietää moni. Kuinka monella on kuuteita muuten? Siinä on tämä Helsingin pörssi varmaan itse asiassa nopeampi kasvavia yrityksiä. Osake on tosi nyt puolittunut huipuista muiden kasvuosakkeiden mukana, mutta kysyy vähän vatsahappoa. Mutta tuossa vaan niinku esimerkkinä. Monilla on myös samaan aikaan indeksirahastoja, niin kuin näet. Kuinka monella täällä on sijoitussuunnitelma? Edes jonkinnäköinen. Ui, tämä on tosi hyvä. Kannattaa olla, koska mun mielestä silloin kun pörssit nousee, niin sijoittaminen on helppoa ja kaikki menestyy. Mutta silloin kun pörssit laskee, niin ihmiset alkaa yleensä ahdistumaan, panikoitumaan. Sitten jossain vaiheessa oma huomio ja niin kuin aikajänne menee tosi lyhyeksi. Ja se on aika huono. Sen takia on hyvä olla edes jossain paperilla kirjoitettuna itselleen, miksi oikeastaan säästää osakkeisiin. Koska osakkeet ei ole tosiaan aina hirveän mukavakaan aihe omistaa. Joskus on voi tulla vuosia laskumarkkinoita ja se ei ole enää hauskaa. Tai niin kuin mä äsken näytin, suurin osa osakkeista päätyy lopulta tosi huonoon paikkaan, ainakin roskakoriin. Ja todennäköisesti matkan varrella teillä tulee niitä paljon. Mä itse arvioisin, että varmaan ehkä 50% osakkeista, mitä mä oon omistanut, niin on ollut niin kuin suorastaan huonoja sijoituksia. Pitkässä juoksussa ratkaisee se, mitä ne parhaat tuottaa siellä portfoliossa. Sitten tietysti kannattaa aloittaa pienillä summilla aluksi varsinkin, koska ei tuolla mitään ilmaisia lounaita ole. Ja tietysti profittiin sitten sen jälkeen vaan. Markkinoissa pyydettiin ihan lyhyt katsausta. Mä voisin aloittaa näin päin, että yleensä media antaa ihan sikana huomioon semmoisille huruukoille ja ennustajamammoille ja poppa-ihmisille ja muille, jotka ennustaa aina romahdusta. Se on tosi hämäävää, mutta sillä saa paljon klikkejä, siksi media ruokkii semmoista. Mutta periaatteessa kannattaa osakepoimijana varsinkin keskittyä niihin yhtiöihin ensisijaisesti. Esimerkiksi mä oon maininnut noita firmoja, niin kuinka moni täällä tietää Nvidian, joka valmistaa näytöohjaimia? Omistaako täällä jengi Nvidiaa? No, en mäkään, mutta se on hyvä esimerkki firmasta, jolla on ihan valtava niin kuin megatrendi käytännössä tekoälystä ja tekoälylaskennasten takana. Siihen tuskin vaikuttaa hirveästi se, miten niin kuin taloudessa menee vallan dramaattisesti. Tai aiemmin mä mainitsin tuon suomalaisen peliyhtiön Remedin. PC- ja konsolipelimarkkina kasvaa vakaasti, oli taantuma tai ei. Eli jos te omistatte Remedy, niin teidän murhe on enemmän se, tekeekö Remedy hyviä pelejä tulevaisuudessa, mutta teidän ei tarvitse stressata sitä, onko Suomen talous lamassa ensi vuonna vai ei. Jos te omistatte Outokumpua, niin vielä enemmän kuin sitä, että räjähtääkö Outokummun uusi sulatusuuni, niin teidän pitää stressata sitä, meneekö maailmantalous taantumaan, koska silloin yleensä Outokumpu laskee joku 50-70 pinnaa, koska se heiluu niin paljon vaan sen talouden mukana. Osakemarkkina on ehkä väärä termi, pitäisi puhua aina osakkeiden markkinasta. Tämä on tosi heterogeeninen markkina, siis loppupeleissä. Tällä hetkellä niin, tämä on ehkä vähän hämäävä, koska tuo ei ole logaritminen toi asteikko, niin sen takia sitä pidemmälle mennään, niin sitä enemmän noin indeksi nousee aina tikkusuoraan. Sehän ei ole mikään salaisuus, että pörssi on ollut suhteellisen kallis viime vuosina monelle perinteiselle mittarille. Meillä on takana ollut aika pitkä nousumarkkina, mutta ei kukaan osaa varmaksi sanoa, tuleeko se jossain vaiheessa kääntyä ja minkä takia. Mutta se on ehkä hyvä tiedostaa, että jos nyt aloittaa sijoittamisen, niin aloittaa niin sanotusti aika lämpimänä aikana sen ehdottomasti. Moni varmaan mietityttää tällä hetkellä tuo käynnissä oleva sota Ukrainassa, joka voi ehkä eskaloitua. Historiallisesti pörsseihin sodat
on itse asiassa vaikuttanut suhteellisen vähän niin kauan kuin konflikti pysyy pienenä. Mutta niin kuin näitte tuosta Helsingin pörssin graafista, niin edes maailmansodan kokoinen rälläkkä ei ole niin kuin syöksynyt pörssiä suinkaan nollaan. Tietysti jos pelkää jotain vielä vakavampaa eskalaatioa, niin sitten osakkeet ei välttämättä ole aika lyhyen välillä se mukavin paikka. Mutta pitkässä juoksussa, jos tiivistäisi, keskittykää sen firmakohtaiseen tuloskasvuun ja firmojen kilpailukykyyn. Anna tuli tuohon, joten minulta varmaan alkaa vähän aika loppumaan. Markkinasta ehkä vielä muutama sana silleen. Yksi tietysti, mikä on ajanut moni ihmisiä sijoittaa osakkeisiin, on tämä matala korkoympäristö. Sekään ei välttämättä kestä ikuisesti, tosin korot on laskeneet jo tosi pitkään. Et siellä löytyy monia hyviä syitä olettaa, miksi voisi näin jatkuu pidempäänkin. Mutta tosiaan kannattaa ehkä ensisijaisesti korostaa vielä kolmannen kerran, että keskittykää ensisijaisesti osakkeisiin. Markkinan koko tason liikkeiden arvaaminen on äärimmäisen vaikeaa. Yleensä se jää strategeille, joille maksetaan palkkaa siitä, että ne ennustaa kukaan väärin, mutta koska hän saa kuukausipalkkaa siitä, niin se ei haittaa heitä. Näillä sanoilla kiitän teitä kuuntelusta ja lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.